kannattaa todellakin hyödyntää edullinen hinta, jotta pääsette maistamaan tätä tämän vuoden uutuusglögiä. Tack så mycket för affären är det perfekta stället att passa på och handla årets Blossa glögg. Blossa 24 lanserades för exakt en vecka sedan, förra veckans onsdag. Och årets Blossa har på resa till Skottland. Inspirationen är hämtad från Edinburgh. Vi har en glögg med förutom traditionell glögg och även toner av rökig vin. Blossa 24 självklart har ju vår tax-free affär och det är en tredjedel billigare. Pitää olla puolisikas välillä kunnossa semmoista. Niin, tyyliksestä kaupoilla. Mä en tiedä, mikä juttu. Välillä sulla oli kaupoilaatteet päällä, hattu pääsee. Tyhmiä juomia saadaan. Sormi. Seksi. Oh, joo. Paljon nämä pullot on? 6 pulloa, 32,5. Ahaa. Yksittäin. 6-7 euroa riippuen. Joo. Ja kun voidaan tehdä vähän se, että... Nämä maksoi euroissa nämä maksoi. Mitä vittua nämä maksoi? Nämä maksoi 85 euroa, mutta miinus 19. Ei mitään haju. Alltså helt fantastiskt måste jag säga. Och just det här att man kan kombinera allt med... Chardonnayta, valkoviiniä. Sitten roseeta. Cabernet Sauvignonia. Shirazia. Merlottia ja valkkari Sauvignon Blanc. Siireläisiä valkkaria.